Moikka! Bää. Tällaista, tää on Tallinnasta ostettu juoma Blue Sheep Ginger Ale. Eli ja siinä on less sugar. Eli mikä tosin kun katsoin tuolta sieltä ravintoaine, niin tosi less on, että 8,6 grammaa edelleen sokkoa. Aika tyypillinen. On siinä nyt vähemmän kuin se 10-12 grammaa, mitä näissä joo, yleensä on. Mutta no eihän siinä lue kuin sitten. Sokeri heti toisin. Ei millään kotimaisella lue, mutta on se eesti, tarttu. Joo. Lekok on joo, siis. Alekokkin tekemä, joo. Mutta hei, pidemmittä puhetta, avataan. Born to chill. Maistetaan. Avataan ja maistetaan. Ups. Haistan. Haju on tosi mieto, hedelmäinen. Maku on inkiväärinen, hieman vahvempi kuin tuossa Canada Dryssa esimerkiksi. No hyi. Tämä maistuu itse asiassa ihan pullalta. Pullan makuista limsaa. Ihan kuin karvapustia pistetty nyt pulloon. Joo. Pullan makuista limsaa. Pulsan pullan makussa sitten siinä on pikkuinen semmoinen sima häivähdys kanssa. Häivähdys simaa, mutta sehän sopii nyt tähän vuoden aikaan oikein juu, hyvin. Juu, saat sopia ihan yksinäs. Joo. Yö. Mm. 1/5. Mm. Joo. Hiilihappoisuudesta en nyt osaa sanoa yhtä mitään, koska siinä oli mennyt päiväys hieman ohi. Että se on luultavasti, tämä on vähän hiilihapposempaa kuin normaalisti olisi. Ei oikein sihahtanut, mutta joo, minä ei tykännyt yhtään. Mm. Tämä on siis ollut meillä kaapissa aika pitkään ja päätettiin nyt tehdä tästä video. No, annas nyt arvosana. Kyllä mä tällä annan niinku 4/5. Joo. 1/5 täältä. 1/5. Eikös kakkosta? Ei, pahaa. Mitä vikaa simanmakuisessa ja pullanmakuisessa limsassa? Liian outoa. Ai jaa. Petistä pullaa yy. No, en ei siis ole inkipäärin suuri ystävä. No joo. Toinen meistä on, toinen ei. Arvatkaa kumpi. On ja kumpi ei. No, mä tykkäsin. Mm. Jos tykkäät inkipääristä ja pullasta, niin... Tää on ihan hyvä. Mm. No, sähät, hei, kato nyt nauttia sen koko pulla. No mä nautin. Ihan yksi. Joo. Mutta hei, oletko maistanut ja kiinnostiko juoma? Niin. Bää. Moi moi. Moi.